niinku Tote ennätys. Taten ennätysveto lähtee. Täällä rikotaan ensin munia valmiiksi. Vittu munaa hanskaa. No niin, täällä on kannussa ja tuopissa munaa on niin perkeleesti. Ja täällä on vielä Taten hanskassa on yksi tuopillinen kananmunia. Ja sitten tässä on se munasyöjä. Ja paljonko näitä munia nyt olikaan? 50. 50. Ja paljonko se oli aikaa? Aikaa oli 15 minuuttia. 15 minuuttia on Nyt aikaa. loppuu munan tila kyllä Totelta. Ei. Elikkä hörppää se niin. Liian iso muna. Luulepa, että tämän vedon jälkeen... Hetkinen. Yksi sana ennen kuin aloitetaan. Luulenpa, että tämän vedon jälkeen Tatessa on munaa. Tatessa on munaa aika reippaasti. No niin, ja Koska lähtee? Koska lähtee? Nyt! Lähti! Hoi! Aika kulkee! Aika kulkee! 15 minuuttia! Ja 50 miehekästä munaa! Anna Tote munan mennä suuhun! sinnehän se muna luistaa. Munasuuhun! Tatella on munaa kurkussa. Tate tykkää munasta. Katsotaan vähän lähempää tästä. Anna mennä Tote! Sinne uppoo mollukat. No ei saa Anna mennä Tote! Ei saa tulla. Yrjö! Yrjö! Sä olet meidän kaveri! Sä olet meidän kaveri! Yrjö! Sä olet meidän kaveri! Yrjö on meidän kaveri! Mutta te ei saa tulla kylään, vaikka on kaveri! Mun täytyy mennä hakemaan pesovati. Anna mennä Ota Tote! kuule Tuo! Ei kato, sen on vaaraa. Uus! Katsokaa mikä Toten munat Lisää tuoppia! Lisää tuoppia! Toten munatotiti! Lisää tuoppia! Minä voi sanoa jo munatotiksi! Anna mennä Tote! Munatoti ilman mennä, hintaa! Tote. Munatoti ilman Anna hintaa! mennä Tote! Ja Tatehan antaa mennä. Totehan imee Musta tuntuu, että se 15 minuuttia on ihan liikaa. Tote imee munaa! Suoraan kitalakeen! Vielä on 10 minuuttia aikaa! Anna! Ihan mennä. Paljon on mennyt. Älä Katsotaan. liikaa. Meillä on mennyt minuutti ja 21 sekuntia. Sulla on 13 minuuttia aikaa imee munaa! Sä kerkeet vielä Anna mennä! Se vetää vittu 100 mulaa vielä. drinksukin kerkeet vetää tässä Lisää välissä. munaa! Lisää munaa! Munaa! Kato mitä mä toin. Tate! Pesovati. Munamies! Tate! Munamies! Munamies! On! Munamies! Munamies! Tate! Munamies! Tate! Munamies! Tate! Munamies! Tate! Munamies! Tate! Munamies! Munamies tate. Ei. Onko kaikki hyvin? Minä olen munamies. Hyviä. Minä olen Miten munamies. minä olla hiljaa. Nyt kunnioitetaan munamiestä. Kato. Oppoako vanhaa mummoa? Tuoppi kaljaa jäljellä. Enää on Tate yksi munamuki jäljellä. Mä tekee paha. Videokuvaakaan ei ole mennyt kuin vähän reilu 3 minuuttia, että ei mitään Anna Tate hätää. mennä vielä se tuoppi, niin sit saat kurkoa. Kerkeet vaikka 10 minuuttia huilata tässä. Sekin. Nee. Vittu, Mä kerran vetää vaikka tupakaan. Käyt sä paskalla välillä? Ei tarvi, kohta tulee ihan pyytämättä. Ootas mä kuvaan vähän suakin tässä, niin... Tate vetää tupakan välissä ja sitten Avus. Tuu vähän sit ikkunasta sivumpaa, kun tulee muuten niin vastavaloa, että... Kato, laita ikkuna No niin. auki vaikka. Tässä ollaan Tate munarikkojaisia särkemässä, että... Nyt tulee paha. Joo, mies voi joo, the Mr. Assistant. Kuka mies voi ottaa 50 munaa 15 minuutin suuhun? Ennätys, se on tääkin. Niin. Tate, anna mennä. Onneksi ne on sentään kananmunia. Joo, mutta... Onneksi ei tuu puudis tollasta hanasta vittu. Ai kun tekee paha katto. Joo. No. Sen Tate on kova Ei, jätkä. mut sen voi sanoa, että sinä ja Oniat on hävinnyt. On, en mäkään näitä 4 Kyllä. keksiä. Harva kaveri vetää 50 Paljon sulla oli aikaa siinä? Mulla on 15 minuuttia. Eikö minuutti? Ai niin sulla. Mulla. Meneehän on... Saaks siinä juoda Yksi välissä? tuoppi jäljellä. Ei saa juoda. Ai jaa, no. Totte! Kuivalla. Totte! Menen Totte! sinne. Mä soittelen. Totte! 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 Melko munakasta. Melko munakas. Nyt meillä on Yrjö. Kato kauhean, mun tekee pahaa. Ha. Mun meillä tulee. Veto. Yrjö. Mä väistän Mutta ota hiljaa. Sulla hiljaa. Ai vittu. Ollaan hiljaa, niin saadaan kalaa. Joo. Sano ei saa häiritä nyt, sano Toni.
Otetaan täältä vähän toisesta kuvakulmastakin. Voi herra jumala. En mä pysty katsomaan, mun tulee yrjö. Tate saa ainakin proteiineja, aminohappoja oikein kunnolla tälle Huomenna semmoiset hauikset, että Vittu saattaa tää hirveä kyrmy huomenna. tajuttomat pohjelihaksetkin on Sä et mahu pakottaa. ovesta tulos vittu, ennen kuin sä otat jormaa vähän vittu. Huomenna tulee on pakko mieleen vetää Mustankallion tunnelia 50 kertaa edestakas. Mä katon. Tatees mahu huomen Mustankallion tunne. Se joutuu menee Kato tuopin Toni. kautta vittu, kun se on iso körmi. Se on siinä. Alright! Vedä 4 vielä minuuttia, Vajaa 48 5 sekuntia. minuuttia, Vedä nuo vittu, loppulimat 50 vielä. kananmunaa, kuka vetää vittu? Meillä on 10 minuuttia aikaa. Vedä loppulimat vielä Se ihan mitä sieltä. haluat se 10 minuuttia. Näytä kliimaksi! 4 minuuttia, 48 sekuntia. 5 Täältä kananmunaa. tuuleta! No niin. Tuuleta! Onko mitään loppukommenttia? Mitäs me Vittu mettäpellosta löytyy! Mettäpellosta löytyy! Sano loppukommentti. Sano vittu, että vitun duutsonit, tulkaa mettäpeltoon! Aina löytyy vastusta, saatana! Noniin. No pakko. Se tulee ylös, jos se tulee. Otatko mynttonen? Se auttaa. Otatko videolle meidän Kingin uuden olotilan? Tän on yritetty joskus ennenkin. Joko pesovati? Eikö se pesupulveri? Laita käy vessassa, vedä vittu. Hei, onko tää päättynytkään vielä? Sit juomaan, kato viinaa taas. Käy oikeesti, työnnä sormet kurkkuun, että vaata. Oi, tuli. Ai! Omeletti! Tate teki vittu omeletin. Siisti. Nyt meni vetopieleen. Mutta, Tuli ylös. pitääkö tämä hyväksyä vai ei? Hyväksytään vittu. Hyväksytty! No, Tuli niin hyväksytty, nopeasti kun meni vedetty. 5 minuuttia. Hyväksytty! Aika oli 15. Sopii Niin. Sopii. Hyväksytty. Hyväksytty! Tate voitti. Hyväksytty! Tate voitti. Hyväksytty! Tate voitti. 4 minuuttia 48 sekuntia. Ja tähän päätämme videon.